näin. Huomenta. Kello on 6:10 noin. Mä oon herännyt, mä oon laittanut jo vaatteet päälle ja kaulakorut. Pitää vielä laittaa korvikset ja meikit naamaan ja sitten syödä. Nam, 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 nam. Eiköhän hypätä siihen, kun mulla on meikit naamassa. Jee. Onko mulla liikaa tavaraa mukana? Todellakin. Aionko mä ottaa vähemmän? En. Puroa. Nyt on Aleksikin kyydissä. Olemme matkalla juna-asemaa kohti äidin kyydissä, koska hänkin oli menossa tänään Kokkolaan, niin ei tarvitse mennä bussilla. Ollaan mamman toimistolla ottamassa junaa. Mammani mun. Shout out to Hilla Groupille. Mun mammani. Hilla Groupilla on hyviä karkkeja. Kyllä. Hyviä puolia Hilla Groupista. Niin on hyvää karkkia. Tänään testissä Hilla Groupin maitokaakao. Ihan maitokaakao. Olemme juna-asemalla. Ja älä näytä keskisormen. Sensuroida. Junassa. Oliko hauskaa? Wow! Ja mitä on patcheja? Siltatatuointeja. Joo. Minäkin laitoin. Tää lähtee nyt irti, kun se lähtee muutenkin irti. Mulla on täällä myös yksi oikea tatuointi. Varmasti tosi laadukas toi kuvakulma tossa. Varmasti. Joo, ja sit mulla on tarattu kissatatuointia, kissatarroja joka paikkaan. Mulla on täällä kissatarroja. Puhelimen kuorissa. Ja sit mulla on Polaroid-kamera mukana, niin sekin on täynnä nyt kissatarroja. Mä oon ottanut nyt yhden Polaroid-kuvan. Itse asiassa tainnut 2, koska mä pyysin randomilta ottaa, mut sit se painoi liian aikaisin. Onko sulla missä se sun Polaroid-kuva? Mulla täällä. Esittele sitä kameralla. Katsokaa nyt kuinka mystinen. Wow. Tommonen Twilight. Varmaan kuva. Wow. Käytiin kerran luokkaretkellä X:ssä mun kaverin kanssa joku 8 kertaa putkeen. Sitten vaan Edeä etsimään. Liukuportaat. Wow. Ei oo Kasella tämmösiä. Jupii! Jengi koossa. Haluan ruokaa. Ostimme subia. No. Odotamme nyt Malvaa. Tämmönen kakeeta taksissa. Saapuneet tänne, mikä ikinä tämä Mediapolis. Vähän niinku teepaidat ja seuraavaksi laitetaan ne päälle. Jee! Onneksi me nähdään nyt pöytä ja voidaan katsoa rauhassa. Ja Te ihan kohta pääsette sinne studiosaliin. Teepaidat! Itse asiassa te voitte jättää niinku teidän pakit ja paidat. Tää on tarkkaus. Takahuoneessa. kattokaa vaan siihen päälle. Kohta live-esitys! Me ollaan jo harjoiteltu ja No okei. nyt vaan jännitetään. Mitkä fiilikset? Yeah. Mitkä fiilikset? Mitkä fiilikset? Mitkä fiilikset? Tosi hyvä fiilis. Jee. Lähtee. Nähdään esityksen jälkeen. Avittiin! Jeppe! Mut lähtekää mukaan tukeen viiltelystä eroon ja jatketaan tätä teidän avulla. Malva yrittää tsemppaa meitä täällä.
Tehdään tää yhdessä. Hei, laittakaa viestiä ja kommenttia täällä, niin jatketaan. Mässä. Oho. Syömässä. Olemme täällä häviäjien pöydässä. Vettä. Ja nyt lähdemme kauppaan Malvan kanssa. Jipii! Outfit. Ja sitten kotiin. Vihdoin. Jipii! Sitten menemme junaan. Jee. Matka kotia kohti on alkanut. Jipii! Mistä päin tältä pääsee pihalle? I have no idea. Lähdetään tonne suuntaan kävelemään. Oi kauhea matka kävellä. Pitää kiertää koko juna. Me pääsimme pois rauta-asemalta. Aleksi sai kokotöitä. Nam nam. Ne samana. Illan päätteeksi mä otan selvää, että miltäs mä näytin TV:ssä ja en nukkumaan. Kohta mennään! Mitä vaille? Ihan just! Oota, paljon se on nyt? 12 minuuttia. Joo, niin mä kuvaankin. Jee. Mä ollaan YouTubessa. Perhikseenkin meitä haastateltiin ja tuttu kaverillemme Ylekin teki jutun, mutta kyseenalaisella kuvituskuvalla. Että on tämmönen nettisivu, jossa saa sitten informaatiota jotain suosittuja somevaikuttajia, kuten vaikka, en mä tiedä, Ronnie Back